vaikka se blokkiinkin menee. Ei siinä mitään, joo. Onneksi olkoon kolmesta sijasta topokselle. Mutta täällä nämä ei-loserit jatkaa kumminkin eteenpäin. Puhutaan niistä tikkupelaajista. Meillä on kuitenkin tikkupelaaja Winnersin puolella. Ei me nyt sellaista ruveta puhumaan. Nyt puhutaan ainoastaan näistä kahdesta jätkästä. Ei ole väliä, millä hepillä sitä hahmo ohjaa, kunhan tulee tulosta. Okay. Siellä on kumminkin kaksi keskittynyttä nuorta miestä. Lieneeköhän CD semmonen, että tulee Violet Systemsia paljon? En tiedä kyllä. Tää on kyllä nähty aika paljon tätä tosiaan, että jotenkin aina epäilyttää nämä random generaattorin tarjoamat kentät, kun sieltä tulee joka sitä seinätöntä lumikenttää tai sitten tätä Violet Systemsia tai sitähän se aika paljon on. Ei se mitään, meillä on Leflo siellä, ottaa Dragunovia ja Jopeliksi lähtee Leolla haastamaan loseritten puolelta. Koska pelataan normaalia DE-formaattia, Jopeliksi tuolta loseritten puolelta pitää tietenkin resetata tämä homma, eli voittaa yksi setti ennen Lefloa ennen kuin päästään sitten taistelemaan oikeasta voitosta. Katsotaan, että pystyykö Leflo estämään tämän tilanteen. Saadaan floatti, kikku lämää, päästään seinälle. Okei, ihan hyvä lämää oli se, ottaen huomioon, että se oli jabi floatti. Kyllä. Ja sieltä saadaan kumminkin kompo sisään ottaa hienosti irti tuosta seinältä. Vähän se droppaa ehkä, mutta jonkinlainen sieltä on tulossa. Sieltä painetaan DF2 tuolla se kompo ja kyllä. Noin. Leflu ottaa ekan edon. Round two. Fight. Oi. Stepattiin hyvin. Kyllä vain. Ja Jopeliksillä on nyt selkeä life lead ja sieltä imetään taas kingiä sisään ja loistava launchi. Sivuseinä ei oikein ollut ystävällinen tässä kohtaa. Jäi siihen sivuseinään kiinni eikä ikinä lähtenyt siitä pois, ei saanut sitä jatkettua kompoa enää pidemmälle. Ei se mitään, yksi yhdessä ollaan, sitten lähtee tunnissia. Ja vähän sen tuota stringeillä koetaan hakea Leflo tuohon. Leflo ei purase noihin, ei pumista kuitenkaan TF2-kaan. Ei vähän kaukana. 4-1, aika hyvä ranke. 4-1, kyllä se on. Ei se mitään, sieltä koko ajan Opelix työntää Leflua tuolta seinää kohti, ja siellä me nyt ollaan. Se on aika paha paikka Leo vastaan. Leflo tuntuu, että pääsee kumminkin irtoamaan pikkusen tuolta sivuseinältä poispäin. Ollaan ja oi, nyt oli oi. Hyvä se steppi, mutta tukattiin hyvin. Kyllä, joo. Siellä tiedettiin, että tähän pitää painaa nyt vain tukkia. Vähai. Ollaan tasoissa. Ja oi, sieltä tulee iso CH, ei kuitenkaan spättää tosta. Jaa, se oli siinä. Kyllä. Siinä oltiin aika kauan sellaisessa villinlännen kuljetuskilpailussa tuossa lopuksi. Siellä hengailtiin 50. Ja nyt Jopeliksi lähtee vahvasti. Siellä ollaan erittäin vahvasti seinällä. Kompataan loppuun. Haetaan Nokia. Aika ikävä viippi siinä. Jopeliksi saa sitä hyvin vuoron itselleen ja jatkaa vain hyökkäystä, mutta sieltä lähtee Leflo vasta hyökkäykseen. Oi. Isoja viippejä tuolla DF2, mutta ei oikein lähde. Uskalla lähteä mulla DF2 haastamaan sitten sen jälkeen. Oi. Iso katteritti. Ei ihan riitä, mutta nyt ollaan niin lähellä, että erittäin epätoivoista on tästä enää lähteä taistelemaan. Ja se oli ensimmäinen matsi Jopeliksille. Vaihtuuko kenttä? Vaihtuuko hahmo? No, kenttä vaihtuu ainakin. Mishima Dojo. Mishima Dojo, aika perinteinen stage. Kyllä. Hyvin neliskalttinen. Pienet on pienempi kuitenkin kuin Violet System. Hieman pienempi, juu. Jonkin verran. Se on nyt... Se on... lähempänä neljöä, vois sanoa. Ja aloituksesta pääsee niin yhdellä kompolla suoraan seinälle myös. Kyllä. Aika helposti pääsääntöisesti kaikilla hahmoilla. Kyllä. Jotkut pääsee seinästä seinäänkin. Se on ihan... Round one. No niin, toinen matsi. Leflo vielä Winnersin puolella tässä Grand Finalissa. Ja laitetaan puolustaa tuota voittopaikkaa. Jopeliksi tietenkin ottaa yhden matsin jo. Hyvä steppi, se tietenkin Leflo. Oi. Niin kyykkää ton. D2 kyllä käytetään äärimmäisen paljon. Ja hieman nerfattu tää siis kakkosen. Kuitenkin vähän vielä punaisemman. Eihän se damakea. Ui, sieltä laitetaan vajas 4-1-2 vain. Ja saadaan Leflo pakotettu tuolle seinälle. Taas D2 koetaan sieltä keskeyttää. Ollaan purkassa ikävästi. Ei oo ihan vielä päästy sitä pois. Joo. Nyt Leflo on päässyt nurkasta pois, päässyt pakittaan. Mutta elkku on vähän, elkku tilanne vähän kehno. Ei parane viippata juuri oltiin tuossa siihen tilanteeseen, että
yksi hitti riittää tappamaan ja sen Jopeleksi sieltä katsoo, että kohan se tuli naamalle, painetaanpas tähän nappula. Lähdetään Japeilla haastamaan ja sitten laitetaan D2. Hyvä loupari kuitenkin tuon Jopeliksilta, ottaa sinne jaa, heti kampan. Mennään. Joo, siellä me ollaan. Otetaan ui, toi sattuu kyllä pahasti. Saadaan vielä jatkotilanne siihen. Leffa koittaa painella sieltä itse pois. Ja mutta vielä ei, tulee. Ei saanut kyllä mitään siitä kuitenkaan seinällä valuee. Ei haittaa, taas äärimmäisen koketaan. Pahalta. Ja D1. Jopelix yhden pallon päässä toisesta maan. Oi, tää ei oo kyllä hyvä treidi. Ei todellakaan, siinä ei ollut arvoa ottaa sitä. Nyt ollaan siellä seinällä taas. Ei ihan hirvittäviä komponamageista kuitenkaan saanut lopuksi, mutta pressure sinne seinälle on äärimmäisen kova Jopelixilta. Hyvä luku siinä kuitenkin Leflota ottaa siihen pois. Pois, mutta ei! Leflo vaan työtää takaisin seinälle. Täällä ja ollaan taas siellä. Ai ja polvea sinne perään vielä ja siinä on toinen matsi. Joo. Ja Jopelix tarvitsee vielä yhden matsin, että pääsee resettaamaan tämän Grand Finalin. Kyllä. Pääsemään sen viimeistä settiä pelaamaan. Ollaan hahmovalikossa, katsotaan mitä sieltä löytyy. Kyllä. Sieltä löytyy Brian Fury. Kyllä. Ja nyt sitten, että toimiiko se toisinpäin paremmin aiemmin tuoppumatta Artin Sergei, mutta tarvitaanko nyt Brian ja se jää nähtäväksi. Joo. Miten se homma toimii? Ja arena. Arenassa on vähän mielenkiintoisemmat seinät, se on oktagonin muotoinen, 8 kulmia. Saattaa tulla niitä sivuseinäbisneksiä vähän useammin. Kyllä. Särmän pituus on aika iso, niin siinä tässä oktagonissa niin se ei ehkä ihan niin randomi ole, kun noin pienemmät staket on samanlaista muotoilua. Se jää nähtäväksi. Päästään katsomaan sitä ihan. Sieltä lähdetään haastamaan. Joo ja DF2. Kyllä. Ja mennään seinälle. Sieltä taas päättiin. Paitsi ettei saada jatkoja siihen kuitenkaan. Ja tää on ollut aika tuttu näkö olla, että Leflaa painetaan tuonne seinälle. Nyt saadaan kuitenkin toi Sarsa Pykkönen sisään. Ottaa sitä aika hienon kombo vielä. Lähdettiin tekemään setupia. Tämä on selkeästi tuo Brianin 1-4 toiman punissina tuon DF2 erittäin hyvin. Vaikka tuo alku oli aika tiukka, niin nyt ollaan siinä, että Jopelix on rakella jo siellä ja Leflo koittaa sitä vippunissa ja ei saa sieltä, DF2 oli vähän liian kaukana kuitenkin. Ja nyt aetaan siitä loistava loupari. Sieltä mokattiin kombo! Droppaa se kompon, se tekee Leflo molemmilla rakeen. Leflo hakee loupukeilla tuota, RD on kulutettu siihen, ei saada seinälle sillä vielä. Ja koitetaan tuon DF2, ei haittaa punissa siihen, mutta hatsitti kumpikin toimii lopulta. Olipa siinä mielenkiintoinen tilanne, tuossa loupärista kapattiin vain se kompo, oltaisi voitettu, mutta on sellaista. Turnauksessa käy kaiken muista. Taas molemmin puolista jabien vaihtelua tässä aluksi. Ei oikein vielä mitään isompaa olla saatu sinne. Isompi viffi, mutta ei ota oikein siihen mitään. Sieltä lähtee hatsit, vippaa isosti tuon slash kickin tuohon naaman eteen. Ja Jope silti tässä kumminkin häviö tilanteessa. Oi, olis saanut launchin, jos olis luottanut itteensä, mutta sai launchin joka tapauksessa. Mennään seinälle. Ei ole vielä kuollut, mutta nyt ollaan kyllä tosi pahassa paikassa. Ei uskalla nousta siihen. Mixappi on niin vahva. Sieltä olisi voinut tulla kuitenkin sitä overheadiäkin periaatteessa. Kyllä. Tällaista termiä voi tässä pelissä käyttää. Salama kämmentä siellä tuli. Noniin, ja mennään seinälle. Vähän. Iso vippi. Ja joi. Siellä ollaan taas platissa, mutta siinä on se sivuseinä, oli puhuttu sivuseinä, mikä ei tällä kertaa todellakaan kyllä, ei ole todellakaan Jopeliksen puolella, mutta Leflo yhden hitin päässä sieltä kyllä tulee. Ja nyt ollaan ensimmäisessä settipallossa tässä resetin kohdalla, eli kyllä jos Jopeliks tämän ottaa, niin sitten päästään resettiin. Vippuni. Ui. Ja siellä mennään counterhitillä. Iso polvi, CH, ja mennään seinälle. Tää on se tilanne, missä sä et halua olla Brianihin vastaan todellakaan. Et. Kyllä, sieltä Leflo tietää, että tällaisilla tempulla saadaan paljon damakea. Nyt ollaan yhden hitin päässä. Ei saa sitä tahtia, mutta heittää vain se midin sinne perään ja Jopeliks nukkaa siihen. Kyllä. Vähän tanssitaan sillai epäirevästi. Ensimmäiset damaket lähti siinä ja Jopeliks haastaa saman tien samalla mitalla. Hyvä punissi siihen, laittaa vielä se midin sinne perään. Se ei ole staattu, mutta Jopeliks ei sitä näköjään tiedä. Hatsettia sisään. Nyt näyttää erimmäinen hyvältä. Sieltä saadaan se heittää vain sen launchin sinne. Hyvä luku. Ja bam! Kyllä. Ei kysellä mitään. F41 saa aika vertin punissin kyllä siinä Leollakin. Leflo lukee erinomaisen tilanteen. Laittaa koko stringin sisään. Saa launchin ja saa sen matsin sillä.
ei ihan ilmatteeksi anna mennä resettiin kuitenkaan. Ei. Ja Brian selkeästi vahvempi tuota Leo vastaan, mitä tuota Dragunov on. Ja aika merkittävä osa oli sitten tuo 1-4 punissa siihen. Ja kyllä. Sen toteaa myös Jopelix. Lähtee välittömästi hahmovalikkoon. Kaivaa sieltä tuota niin Savage-ystävämme takaisin kentälle, eli Miguel. Kyllä. Taas ollaan täällä hylätyllä temppelillä. Tuo Akuman lempisijainti. Kyllä. Akuma ei vaan täällä ole Grandoissa. Selitä joo. Tämä. Akuma on hylännyt sen temppelin, kato. Ah, niin onkin joo. Ja lähtenyt selostamaan Tekken Grandoja. Kyllä. Round one. Alright. 2-1. Leflo puolustaa voittajan puolta täällä. Jopeliksi ottaa Miguelin ja lähtee sieltä haastamaan. Nyt tulee sitä. Ei. Pressurea, ja siitä otetaankin esimerkiksi isommat hitit. Juu, jäs, oi. Ei ehkä sillä. Ei ehkä, mutta... Näyttää erittäin hyvältä Jopelixille, mutta Leflo pääsee kyllä steppaamaan nyt vähän sieltä pois. Juu. Saa sitä, mutta treidi oli vähän Leflon puolella, mutta se oli aika kallis treidi, koska nyt ollaan nyt ihan yhden hitin päässä kuolemasta. Mitä tekee Jopelix sieltä, se tulee se japi. Leflo on kyllä hyvin osannut konvertaa noin sivuseinät semmosiksi, että saa edes jotain. Leflo... Tiedän henkilökohtaisesti, on labrannut hyvin paljon noita erikoisia sivuseiden tilanteita. Äärimmäisen mestarillinen kompottaja. Tulee aina avuksi. Ja sieltä lähdetään, oi sieltä... F3 menee. Jopeliksi oli vähän liian ahne siinä. Imaistaan siihen CH ja läskit vielä perään. Tulee paljon nappuloita Jopeliksilta, mitä siellä tapahtuu oikein? Vähän ahnaasti painellaan kyllä nappuloita. Voitetaan saada jotain aikaiseksi, mutta syödään sen sijaan. Kyllä sen sijaan on lämää vaan. Siihen haetaan, jopeliksi tietää Miguelillä erittäin nopeat CH. Ja counterhitillä mennään seinälle. Ei jää saada optimispättiä siihen. Kyllä oltiin liian lähellä seinää. Näyttää, oi taas. No ennäsin sanoa, että näyttää hyvältä Jopeliksille. Leppo sanoo, ei, painaa polven, ottaa CH-lautsin. Ei kuitenkaan olla vielä pahassa tällaisen Jopeliksen kannalta. Oi, ja ui, se oli kyllä erittäin huono treidi siihen. Ja siinä. Koko stringi sisään. Ja Leflo miettii elämää tässä vaiheessa. Nyt pitää ottaa tämä. Tai muuten joudutaan siihen resettiin. Jopeliksen taas pallo ja konfaa siihen sen. TF1 sisään, saa sen koko stringin. Ollaan pienessä lifeleassa Leflon suhteella. Ja sieltä lähdetään hakemaan noita loveja. Jopeliksi näkee sen lovin. Saa sitä hyvän vaihteen päälle. Oi. Ipaa hoppikin, mutta ei Leflo kuitenkaan saa siihen mitään punissia oikein. Ei saa punia. Kyllä. Mies ykkönen helpompi punia nykyään, mutta ei se silti ihan niin helppo ole. Ja taas haetaan tuolla F3:lla tuota counter-hittiä. Jopeliksi on jo rakella. Ja nyt ei oikein kumpikaan uskalla lähteä sinne, painaa Leflo kumminkin TF2-1, niin ollaan tosi lähellä, tekee sen! Ja siellä syödään counter-hittiin. Miksaa sen jatkon siihen, Jopeliksi arvii, että nyt pitää varmaan dukata ja launchata, mutta Leflo tiesi. Vai tiesikö? Katsotaan. Ja nyt tulee kyllä isoa hittiä, Leflo heti häviää aika paljon tuossa, mutta laittaa hatsettia sen verran sisälle, että päästään tasaisiin tilanteeseen. Sieltä koittaa Jopeliksi keskeyttää työnnöllä, sieltä tulee Sam 2, mutta ei, Sam DF 2, mutta ei kumminkaan sillä mitään kompoa. Ei saa punissa tuota Fullcraftia Leflosta. Taisi olla vähän liian kaukana, että sinä saanut sitä punia. Ja nyt näyttää tosi hyvältä taas Leflolle, mutta Jopeliksi lähtee vastahyökkäisenä tasoissa nyt. Ja sieltä otetaan floatti, ei saa sitten kumminkaan enempää damakea. Ei tule sitä punissia. Nyt kumpi vaihtaa ja se on Leflo! Ardeiden taistelu! Sieltä tulee Leflo, sieltä tulee Jopeliksi. Painetaan Ardeita. Brianilla vahvempi. Ollaan vieläkin Jopeliksin settipallossa. Jopeliksi koittaa hakea sitä resettiä. Kyllä. Leflo on taistellut loistavasti vastaan. Anteeksi, siinähän se olikin se matsi jo. Ahoittelen. Kyllä. Eli nyt Jopeliksen viimeinen tilaisuus. Oi. Mikä dukki ja mikä VS1, niin sidotaan kompo B-selkytästä seinälle. Totta kai ei sinne päin pääsekään, mitä tapahtuu? Melkein varmalta näytti jo, mutta ei se mitään. Sieltä kumminkin Leflo sai erittäin hyvät damage-pohjat siihen. Laitetaan hatsettien sisään. Jopeliksi koittaa taistella se seinän vierestä, siellä on erittäin ikävä olla jo Briania vastaan. Leflo sen tietää, koittaa painaa Jopeliksi koko ajan eteenpäin sinne. Nyt päästi steppaamaan kuitenkin irti sitä seinästä. Jopeliksellä on rake. Ja Leflo lähtee vahvaan hyökkäyksiin, ei uskalla painaa sitä loppuun asti. Muutama hitti kuitenkin vaan jäljellä, sieltä lähdetään. Lovilla finishitaan niin kuin aina pitää, vanha sanonta sanoo. Ja Leflo lähtee tässä ensimmäistä kertaa johtoon. Kyllä, nyt Leflo
pitää kaikkia avaimia käsissään. Nyt tarvitaan kaksi niitä palloa enää lisää, niin sitten tämä turnaus on taskussa. Hatsettia sisään. Jopeliksi miettii, mitä tehdä. Koittaa laittaa sieltä japea. Ei saa mitään. Leflo vain keskeyttää koko ajan. Siitä vippumistaan ei uskalla laittaa. Oi, counter hit. Iso counter hit. Mennäänkö seinälle? Kyllä se seinä tuolla on. Menee seinälle. Hui. Iso damakea. Ja vielä. Ja perään. Kyllä. Jopeliksi taistelee. Siinä saatiin tosi iso arvo tosta komposta, mikä vei seinälle tosta counterin. Siinä oltiin yhtäkkiä tilanteessa, missä 80% HP:ta muuttui 0%. Sieltä saadaan kuitenkin Leflo laittaa isoja lämää vaihdetta päälle. Subdev 2 menee taas blokkiin. Mikulin erittäin pitkät raajat, varsinkin tuolla alapuolella, ja toimii hyvin ja sieltä saadaankin hoppari. Mennään seinälle. Siinä se seinä on. Pam pam. Polkastaanko? Ei polkasta, tällä kertaa mennään midin puolelle. Mitä tekee Leflo? Painaa P1:stä, koittaa saada sitä CH:ta sinne, ei saa. Leflo on rakennut. Ai, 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 ai. Imee sen snaken sieltä. Ja nyt ollaan taas, Jopeliksi on resettaamassa tätä. Pystyykö Leflo? Mikä steppi? Nyt on erittäin ongelmallinen kulma. Saa konverrattua kuitenkin, joutuu vähän ottamaan pois damakea tuosta. Mutta ollaan seinällä, ikävästi ollaan. Jopen kannalta. Ja nyt ollaan sivuseinällä, katsotaan mitä tapahtuu. Leflokaan ei oikein uskalla enää haastaa. Koittaa ottaa CH-lantsia, tuosta tulee F3, ei mitään. Jopeliksi painelee DF1 ja toivoo. Subdev 2 tulee, hyvä blokki, mutta ei siihen paljon mitään saanut. Siinä treidi. Oi, oi. Nyt ollaan se. Sieltä nyt. Oi oi, oi oi. Toimiiko se? Ei, ei toimi. Toimi. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että joko me ollaan resetistä, tai joko Jopeliksi on ulkona ja Leflo on kirkas ykkönen. Katsotaan, mitä tekee Leflo. Mitä tekee Jopeliksi? Ai! Counter hit. Se sattuu. Siinä lähti 40% HP:ta. Japeja tulee, Jape Stringe, erittäin vahvat Jape Stringit, mitä Brianilla on, niitä laitetaan sisään, ollaan aikatasoissa. Kyllä. Siellä ollaan 50% meni siinä yhtäkkiä. Subdev 2. Subdev 2 voi heittää nyt blokkiin, koska vain hyvä pulissi ei malta kumminkaan ihmettä happaria. Nyt ollaan siinä tilassa, että yksikin virhe kostautuu sillä tavalla, että tämä matsi hävitään. Katsotaan, mitä siellä tulee. Voitetaan CH:ta laittaa sisään DF 1. Hyvä interrupti siinä Leflolla. Nyt tulee Subdev 2. Ei saa siihen mitään pulissia tällä kertaa. Leflon life lead. Ja seinä on Jopeliksen takana. Se ei ole hyvä paikka ollenkaan Brianen vastaan. Mitä tulee? Kello tikittää. Sieltä tulee lavia. Sieltä tulee CH. Ja se oli siinä. Jopeliksi resettaa. Jopeliksi resettaa. Leflo oli niin lähellä, mutta Jopeliksi kylmähermoinen turnauspelaajan mindsetti kantaa kuitenkin loppuun asti. Siinä oli molemmat pelaajat yhden counterhitin päässä tästä tämän tilanteen lopettamisesta. Ja nyt me jatketaan eteenpäin. Jopeliksille suotuisissa valoissa. Kyllä. Sieltä lähdetään uuteen settiin. Molemmat on nyt loosereissa. Ja Jopeliksikin voi voittaa tällä setillä. Kyllä. Turpa saanut kutosen. Sieltä siellä lähdetään floatti. Ei, mutta ei saatu komboa kuitenkaan. Jaa, counter hit. Erittäin hyvä. Tuonne Brianin heikompaan suuntaan träkkäävä F3 ottaa sen counter hitin. Jopeliksi tasoittaa kuitenkin nopeasti vahvalla pokettamisella. Vähän tanssitaan. Ja bei. Selkeästi jo, oi ja, oi. Oi oi, ei saa. Tällä kertaa ei kumminkaan toimi. Saa konvertattua vielä siitä. No niin, mitä tapahtuu? Saadaan se sinne seinälle. Nyt näyttää erittäin hyvältä. Tuossa tulee. Oi oi. Noin. Ja se oli siinä. Taattua tavaraa. Herran napsaus kiittää. Tässä on tullut hyvää lämää RD seinällä. Ja Leflo ottaa ekan rundin. Ja siitä tulee CH tuosta 1-2-1 stringistä. Mennään kohti seinää. Ei ihan sinne päästä kuitenkaan. Otetaan pieni steppi ja javit vaan. Niin vielä me otetaan mitään kunnon riskejä. Sieltä ei saada punisia tuohon polveen. Ollaan vähän myöhässä niiden japien kanssa. Leflolla on hyvä lifeline tässä. Mutta kuten on aiemminkin huomattu, niin tällaiset yksittäiset pikkuvirheet saattaa kostautua ja tehdä aika paljon damagea. Nyt Leflo on painettu seinään vasten. Sieltä lähtee Jope. Painaa, painaa! Oi oi! Loistava, mutta ei ihan seinälle kuitenkaan loupanista niin paljon saa arvoa. Hieno breikki sinne Jopeliksilta. Ollaan hereillä, ei niin paljon breikkejä olla tässä matsissa nähty. Ja yhden hitin päässä ollaan. Leflokin jos saa launchin, niin saattaa tappaa sille. Kyllä, ja selkeästi Jopeliksilla etu tässä on kuitenkin. Ja kello tikittää. Ja sieltä tulee EF1:stä, sitä ollaan nähty paljon. Kyllä. Se on hyvä nappi, sillä voitetaan eriä. Jopeliksi ottaa herän ja counter hit. Isoa kamaa. Mennään seinälle. Tämä tuntuu pahalta. Siinä lähti 7%, anteeksi, 60%. Jaa, sivuseinää. Tiilattiin. Mutta
Ei ihan vielä tapa. Mitä tapahtuu? Ei, Leflalla on kyllä liikaa kyllä tässä tehtävää. Siinä Japi Trade kostautuu tällä kertaa ja Jopelix ottaa sen rundin. Kyllä. Oi. Sampi F2. Ei vieläkään saa mitään siihen. Kyllä. Sampi F2 on koitettu sieltä antaa tuota Leflalle pumistuksi. Leflo näki tuossa aiemmin, että Jopelix, jos siihen jotain nappeja tulee ja se on väärä nappi, niin sinne jotain koitetaan hakea aina. Ja nyt näyttää hyvältä Jopelixiltä. Jaa, nyt saadaan näyttää. Iso counteri tuosta lovista. Ja Jope lähtee setissä johtoon. Näinhän se ois. Sieltä hörpätään vähän vettä. Nyt rupeaa olemaan vakavat paikat. Jopelix tuon ensimmäisen matsin ottaa. Nyt pitää saada nopeasti jonkinlainen ylivaihde päälle, että päästään ottamaan tuota kirja kiinni. Taitaa olla niin, että loppusetti tapahtuu Abandon Templessa tässä matchupissa. Sehän nähdään kohta. Ollaan muutama matchi sitä pelattu. Erittäin hyvä steppi siitä oppikkiin Jopelixilta. Ja ei ihan päästä seinälle vielä. Mutta seinäpressuri. Kutlis kamalaa. Hyvä steppi. Ja nyt ollaan siinä sivuseinä tilanteessa molemmilla vähän tollanen. Pitäis sen ensimmäinen saa, mutta Jopelix kumminkin laittaa painetta kovasti sinne. Hieno breikki sinne Leflolta. On hereillä. Oi. Kumissaa tuon hoppikin myös, mutta Jopeliksen selkeä live readi. Ja kuten aiemmin sanottua, niin noin pitkä rangen lovit, mitä Miguelille on. Kyllä pinissaan noita rundeja aika hyvin Jopeliksille. Siin, ja pitkä. Mielenkiintoisen näköistä liikkumista. Se Leppo saa hyvää arvoa tuosta, mutta sitten tuleekin se pelätty Sub-DF2, millä toi viedään tuonne seinälle. Ja kokeiltiin jotain erilaista, kun huomattiin, että se ei ihan tuu olemaan. Siinä olisi ongelmasta ei ollut saada mitään muuta, kun hakea suoraan okia siihen tilanteeseen. Ja nyt se oli siinä. Erittäin hyvää liikkumista Jopelixilta, siitä saatiin. Kyllä. Kinnissattua aika turvallisesti. Aika suvereenisti ollut Jopen eriä nää kaksi tämän matsin erää. Joo, kyllä nyt vaikuttaa selkeästi siltä, että Leflo on jonkinmoissa tiltti tilassa tässä. Oi, se saa tukattiin, mut ei saanut edes mitään nappia. Ai, se arvoi. Oi. Nappu kyllä pahasti siinä. Ja se ei, on varmaankin ei siinä. Nyt ollaan kaksona tilanteessa. Nyt Leflon tarvitsee tehdä jonkinmoisia liikahduksia. Kyllä. Vai jatkaako samassa stakessa? En tiedä. Siellä mietitään aika kuumeisesti. Tämä viimeinen matsi varsinkin oli aika lailla yhden maalin pelaamista. Kyllä. Eli ei vain lähetä. Siinä laitetaan mindsetti vaihdokseen ja katsotaan, että kantaako loppuun asti. Mutta Jopeliksillä on mahdollisuus ottaa tästä koko turnaus. Fight. Sieltä lähdetään japittelemaan. Molemmat sai muutaman hitin sisään, mutta aika varovaisesti tämä on liikehdintä on kumminkin sen suuntaan, että Jopelix aavistuksen vie tuota Lefloa työntäen tuonne seinään kohti. Otetaan steikki, sisään. Ei oikein saanut mitään valuea siitä. Ei oikein, joo. Otetaan vastapalloa työntää mies seinälle. Jos ei kirjaimellisesti koittaa, niin sitten vähän pudotetaan toi kompu kyllä pahasti. Saatiin aika paljon arvoa siihen. No, kyllä Jope on vähän vippa, oi. Kulma on vähän hölmö, joten alue on väärin päin, mutta saatiin live readi sitä aika suvereenisti. Voidaan työntää sitä. Jaa, hyvä. Loistava loupari siinä. Katsotaan, mitä Leflo saa aikaan. Nyt on rake kulutettu Jopeliksilta. Leflolla se vielä on. Kyllä. Ja se on keskeytetty siinä. 3 sekuntia aikaa. Kerkeäkö vielä tehdä mitään? Ei oikein kerkeä. Pää tuli kiire sen kanssa. Joutui syöksymään suinpään sisään ja kuolee siihen. 2 eräpalloa siihen, että joku voittaa vai onko. Ja siellä syötiin Sub-DF2 okiin. Se on ollut tämän päivän teema, varsinkin tässä muutaman viime matsin ajan setinkin. Ja nyt jätetään armori. Riittääkö se? Ei riitä. Se riittää. Nyt ollaan Jopeliksin ensimmäisessä turnauspallossa. Ensimmäinen turnauspallo. Mitä tekee Leflo? Siellä koitetaan pysyä mukana. Jotenkin tuntuu siltä, että Leflo on välillä pysynyt ihan hyvin mukana, mutta sitten Jopelix vain pressuraa loppuun asti. Sitä ei oikein näytä tällä hetkellä, koska nyt ollaan niin lähellä sitä, että yksi kombo tappaa Leflon. Leflo on jo rakella. Tässä ei ole vielä niinku yhtään komboa nähty. Eli kyllä pokeilla saatu Leflo tähän kuntoon. Erittäin vahvaa pokettamista on kyllä ollut Jopelixilta. Se on erittäin vaikea pelata vastaan. Ja se oli siinä! Siinä se! Pitkä Jopelix. Setti!
resetin kautta tultiin tähän siihen, että loppeliksi mä totesin, että Miguel taitaa muuten olla aika hyvä hahmo. Kyllä. Taidan olla aika hyvä pelaaja. Pistää DF1 niin monta kertaa peräkkäin ja Jabea niin monta kertaa peräkkäin, että Leflolta vain loppuu yksinkertaisesti elämänpisteet ja turnaus on siinä. Onneksi olkoon kuitenkin Leflolle toinen sija. Ei mitään hävettävää siinä kyllä ja hävis kyllä hyvälle pelaajalle. Kyllä. Ja Jopeliks... Voitti aika monta hyvää pelaajaa ja matkalla tänne. Jopeliks on meidän Turbasauna 6 Tekken 7 mestari. That's right. Jeps, eipä siinä varmaan mitään. Me varmaan ruvetaan hiljalleen sulkemaan tämän turnauksen meininkejä. Meillä on täällä vielä varmaan palkintojakoja sun muuta juhlimista, kasuaaleja ja sellaista. Me kaksi, eli Jarsos ja Reijon. Kiitämme teitä, että olette jaksaneet olla meidän kanssa sitä katsomassa tätä turnausta. Onko meillä kuvaa siitä, onko meillä sitä pystiä, niin vielä sillain loppuesittely. Se on tuolla jo jaossa. Kyllä. Katsotaan, meidän kanssa pitää vetää small talkia tässä niin kauan. Okei. Okay. Pystiä oletettavasti näytettiin tässä alussa. No, ehkä sitä näytettiin. Okei, hyvä. En tiedä. Mutta pysti varmaan nähdään jossain sosiaalisen median formaatissa vähintään myöhemmin. Kyllä. Ja se on Esan Twitterissä ainakin, jos ei tässä muuten. Okei. Pysti tulee kameraan, yes. Kyllä. Me ollaan niin karhia. Jas. Oikein tullaan esitellä no tänne. Niin, itse herrakin tulee paikalle. Kyllä. Näytäisin vähän naamaa. Onneksi olkoon okay. Vielä Jopeliks. On meidän mestari. Kyllä. Tässä on meidän pokaali. Kyllä. Katsen takaisin. Kyllä. Semmonen jeps, pystyy. Jeps. Olisikaan se siinä tällä kertaa? No, taitaa olla tältä osin. Jeps, me kiitämme. Morjes. Morjes.